Ja näin, turvalippu laskeutuu. Lähetystyöntekijällä käsi ylhäällä. Ja saman tien lippu heilataan, lähdetään liikkeelle ja sieltä lähtee Matias Sutinen erittäin hyvin. Sitten ulkoa tulee Kimmo Ronkanen, Sutinen rinnakkain käännetään tuohon ensimmäiseen kurviin. Tilaa löytyy kyllä hyvin ja näin ykköspaikan ottaa Kimmo Ronkanen tuolla kartano Volvollaan. Matias Sutinen siinä seuraa hyvin ja sitten käy siinä penkan päällä Simo-Pekka Timonen ja kolmospaikan ottaa haltuunsa Karstulamies eli Joni Antinaho. Hän on kiinni vielä tuossa suorassa semipaikassa. Neljäntenä tulee Tomi Isokangas numerolla 3. Sitten nousee siihen Heikki Hiltunen ahdistelemaan numerolla 8. Sitten ontuu Kimmo Kouvalainen sieltä pikkuhiljaa Kimmolla ilmeisestikin. Siellä on vasemmanpuolinen takaratas tyhjänä. Ja näin lähdetään viimeiselle kierrokselle. Pehkonen, Hyvärinen, Tenhonen, Laitinen, Salo, Laulainen, Huttunen, Laitinen. Ja näin lähetystyöntekijä tekee sitä tehtävää, mikä hänelle kuuluu. Tasaista on tuossa lähdössä. Ja katsotaan siellä sisällä on tällä hetkellä parhaiten Kari Hyvärinen. Pystyykö pitämään tuon paikkansa vai tullaanko sieltä ulkoa? Hyvin hakee siellä nousupaikkaa Ossi Huttunen, mutta sitten joutuu siinä vähän niin sanotusti pussiin. Ja näin Kari Hyvärinen kärjessä. Kakkosena tulee Miika Pehkonen, kolmantena on Teemu Laitinen. Ja kilpailija 4-4 Vilppi Lähtö, eli Petri Salo, ja sehän tietää sitä, että maaliin tulleista viimeinen ja keskeyttää sitten 4-6 Jarkko Laulainen. Ja kärjessä jatkaa Kari Hyvärinen, kakkosena Mika Pehkonen, kolmantena Juuso Laitinen, neljäntenä Ossi Huttunen ja viidentenä sitten 4-1 Teemu Laitinen, koska sinne 4-4 Petri Salolla tuo Vilppi Lähtö. Ja näin kärki kaksikko on tehnyt vähän pesäeroa. Kolmantena on siinä Juuso Laitinen numerolla 4-8, 3 nopeinta siis suoraan sen. Näin odotetaan vaan, että turvalippu laskeutuu tuosta, niin sen jälkeen päästetään gladiaattorit tuonne radalle. Voittaja A-finaaliin, 2 B-finaaliin, 3 menee sijoituslähtöön. Ja näin poistuu turvalippu. Lähetystyöntekijä pääsee toteuttamaan itseään. Ja näin lippu tulee piilosta, lähdetään liikkeelle, kun Ronkanen lähtee jälleen erittäin hyvin. Sitten ulkoa Kukonleetto, Ronkanen Kukonleetto ja onko Isokangas siinä sitten kolmantena kyllä. Siinä pikkusen ajautuu ulos Pekurinen, mutta pääseekö nousemaan? Ei pääse nousemaan siinä, vaan Isokangas pitää tuon kolmospaikan. Pekurinen neljäntenä, viidentenä on sitten Hiltunen ja peränpitäjänä tällä hetkellä Jukka Lohilahti. Näin Kimmo Ronkanen Volvollaan menee kärjessä, näin heiluttelee tahtipuikkoa. Ja näin kun ohituspaikkaa hakee 6-2 Pekurinen siellä. Yrittää päästä Isokankaan ohi, mutta ei ole mikään helppo tehtävä. Näin Ronkasen johdolla viimeiselle kierrokselle. Kakkosena Kukonleetto, kolmantena tulee Isokangas ja neljäntenä Pekurinen, viidentenä sitten Hiltunen ja Lohilahti. Ja näin sieltä nousee Juuso Laitinen. Sitten on Pakarinen. Pakarinen ja kolmospaikassa kiinni siinä Saukkonen. Saukkonen nousee kakkoseksi, ulkoa tulee sitten kolmanneksi Savolainen. Mitä tekee 9-4, Ari Heinonen yrittää kierrellä sieltä ulkoa, mutta nyt menee kyllä liian leveäksi ja näin hän jää tuonne letkan viimeiseksi. Juuso Laitinen, Hämärän joppari tää Volvollaan, tulee kärjessä. Kakkosena on Matti Saukkonen, kolmantena Mika Savolainen, neljäntenä Petri Häyrinen. Ja täytyy sanoa, että yrityksestä ei voi moittia ainakaan Ari Heinosta. Mies yrittää kyllä siihen malliin, että kaikkeensa koittaa, mutta kun ei kerkiä, niin ei kerkiä.
Kakkonen on saanut jo tuommoisen 20-30 metrin kaulan siinä kakkosena tulevaan, jotenka ei tarvii ajaa niin sanotusti peilistä siihen malliin. Yleensä siinä oma suoritus kyllä kärsii, kun joutuu peilistä ajamaan. A-finaalipaikka Juuso Laitiselle. 69 Kauppinen, 110 Koljonen, 88 Viitikko, 17 Ronkanen, 48 Laitinen, 41 Laitinen, 22 Rytkönen, 91 Kukonlehto. Turvalippu poistuu, EVK-luokan viimeinen lähtö, A-finaali 3 kierrosta. Ja näin lippu heilahtaa, lähdetään liikkeelle ja katsotaan nyt tasaista ja näin. Ronkanen jälleen. On muuten hirvittävä lähteä tuo Ronkasen kartano Volvo, se täytyy sanoa. Kakkosena Kauppinen, kolmantena Rytkönen. Neljäntenä siinä numerolla 48 Juuso Laitinen, viidentenä tulee sitten Nousija Kukonlehto. Seitsemäntenä numerolla 41 Teemu Laitinen, mutta Laitisen meno näyttää kyllä vaikealta ja peräpitäjänä sitten Timo Koljonen liikkuvista autoista. Näin siellä 88 Janne Viitikko joutuu keskeyttämään tuonne ykköspisteelle, ykkös-kakkospisteen väliin tuonne asfalttiosuudelle. Ja kärjessä menee Kimmo Ronkanen, kakkosena Juha Rytkönen, kolmantena on siinä Henri Kauppinen, neljäntenä Juuso Laitinen, viidentenä tulee Kimmo Kukonlehto, kuudentena Timo Koljonen. Ja näin sitten pyöräyttää siinä 6-9 eli Kauppinen. Näin Suonenjokisilla kaksoisjohto tällä hetkellä. Kolmantena on Kukonlehto Kannokosken moottorikerhosta. 3 kärkihän siellä on. Kaikki tulee tosiaan näissä hienoissa värissä. Suonenjokisen kolmoisjohdossa, keltainen lippu jälleen siellä. Kimmo Ronkanen kärjessä, Juha Rytkönen kakkosena. Kolmantena tulee Juuso Laitinen. Neljäntenä sitten numerolla 69 Henri Kauppinen. Viidentenä 91 Kimmo Kukonlehto, kuudentena Timo Koljonen. Ja näin viimeistä kierrosta ajetaan. Puoli kierrosta suurin piirtein ajomatkaa jäljellä. Ja täytyy nostaa kyllä hattua Kimmo Ronkaselle. On semmonen kartanovolvon kuljettaja kyllä, että oksat pois Ranskan pullasta. Näin, siinä nopea kauppakassi. Ja näin, että Ove Tokantaani luokan voitto. Kimmo Ronkanen, Suonen ja urheiluautoilija. Kakkosen Juha Rytkönen.